Vähän tuulee ja sataa ja puutkin kosteita. Mutta vähän huijaan. Mä näytän pian miten. Huomaa, että tuolla on pari sivua talouspaperia välissä. Pienimmät päällä ja isoimmat alla. Huomaa myös savun väri. Se on aavistuksen sininen. Joo, kyllä se taitaa siitä lähteä. Noin 2 ensimmäistä kerrosta syttyy kunnolla, niin sitten se ei enää sammu. Mulla oli tuossa oma Fiskarsin puukko mukana, että rupeaa sillä tekemään kötöstyksiä noista isommista lapeista, mutta täällä on tämmönen tosi hieno vehje. Tuossa on terä ja sitten tommosia pykäliä, niin pistää klapin tonne ja tuohon väliin ja sen kun puristaa, niin se halkaisee aivan äärettömän helposti. Mä haluan tämmösen kotiin. Noin, ja nyt se tuli on jo tuolla keskikerroksessa. Puut on niin märkiä, että tuolta osaa hikoilee alemmas ihan vaan vettä. No joo, kai mä voin näyttää että mun salaisen aseen. Eli ensinnäkin se rakennetaan ihan vaan isommasta pienempään kasaan ja tonne johonkin väliin pikkasen talouspaperia ja sitten vähän sytytysnestettä. Rypsiöljy.